Päivä loppui siihen, että me merimies painittiin Juhan kanssa siinä. Koskela Rami ja toimitusjohtaja. Työpäivään kuuluu oikeastaan aika lailla laidasta laitaan. Pitää tietää vähän niin kuin kaikesta kaikki koko aika. Mun työpäiväni alkaa joka päivä samalla tapaa, eli läppäri auki ja talousluvut käydään läpi, tilaukset läpi ja katsotaan, että onko yön aikana tapahtunut jotain, sitä pitäisi olla heti aamulla kärryillä. Joka päivä yleensä on jotakin palavereja, webinaareja ynnä muuta. Kovasti yritän kehittää itteeni myöskin tässä. Tälle alalle on päätynyt ihan sattumalta. Mun isäni on ollut todella monta vuotta tällä alalla. Mutta hänen kauttansa mä tälle alalle tulin. Mä oon toiminut myyjänä aikaisemmin erilaisissa myyntitehtävissä ja sattumusten kautta sitten isäni joskus sanoi, että tuu hänelle ajaa kurottajaa. Ensimmäinen reaktioni oli, että no en varmaan tuo, että ei ole mun hommaa toi ollenkaan. Mä lähdin testaa sitä ja se oli siis kivaa hommaa, kuitenkin tykkäsin siitä. On pakko sanoa, että se kyseinen kaveri, joka aikanaan mut opetti ajaa kurottajaa, niin on mulla hommissa yhä edelleen. Samulille terveiset. Sanotaan, että kaikki asiat on kyllä opittu kantapään kautta ja tehty itse, että kirjasta ei ole luettu mitään eikä opittu. Olin toisessa yrityksessä töissä nostoalalla. Kuulin semmoitteen huhun kilpailijalta, että kohta on tulossa semmoinen tekijä markkinoille, joka tuo 60 kurottajaa markkinoille. Olin siihen aikaan vähän skeptinen asian kanssa, että mitähän tästä niinku tulee. Ja oma isäni sanoi sitten tästä Kurko Koposesta ja aika nopeastikin sitten eteni tämä asia. Sitten ei sitten mennyt hirveitä aikoja, kun Kurko Koposen puolelta muhun oltiin jo yhteydessä sitten. Mä päädyin tähän hommaan työnteon kautta. Olen ollut Kurko Koposella 2011 vuodesta saakka. Meille tapahtui viime vuoden puolella sukupolvenvaihdos, jossa sitten pääomistaja Koposen Juha ja silloinen toimitusjohtaja Parnio Kari astui sivuun ja tehtiin uusi hallitus ja sitä kautta sitten minut valittiin siihen tehtävään. Työtä on tehty ihan hirveän paljon. Ensimmäisistä hetkistä alkaen mä oon tuntenut oloni tosi kotosaksi tässä yrityksessä. Mä en ole ehkä ikinä kokenut sitä semmoitteena niin sanotusti työntekona, koska mä oon tykännyt aina siitä. Syy, miksi mä tähän lähdinkin, niin se edellinen työ, mitä mä oon tehnyt ennen tätä, eli aluepäällikön hommat, tuntui siltä, että mä oon vähän niin kuin pelannut sen pelin läpi. Niin sit mä sainkin sellainen oikein lapiokaupalla nyt uutta sitten, että jos on hiljasta tai muuta vastaavaa, niin se ei hyödytä ketään istua siellä koneen niin kuin ääressä toimistolla ja toivoo, että se puhelin soi, vaan että silloin pitää hypätä autoa ja lähteä kiertämään sitä omaa kylää ja katsoa, mitä siellä tapahtuu ja etsiä uusia kohteita. Samaan aikaan se, että tämä on tosi haastavaa ja tämä työ haastaa tosi paljon, niin se on samaan aikaan myöskin niin kuin hyvä asia. Mä tykkään, kun mua haastetaan ja mä tykkään, kun on niin kuin tietyllä tapaa vaikeuksia ja sitten kun sä pääset niiden ylittä, niin se tuo semmoinen onnistumisen tunteen. Mä en tykkää, kun on semmoista liian rauhallista. Paras muisto. Rehellisesti mun paras muisto on varmaankin niiltä ajoilta, kun mä oon neuvotellut, että mä tuisin Kurko Koposelle töihin. Koska se fiilis oli silloin jotain, mitä mä en ole ikinä ennen kokenut. Se vaan tuntui niin hyvältä. Päivä loppui siihen, että me merimies painittiin Juhan kanssa siinä. Meillä on erittäin pitkä kokemus, vankka kokemus tältä alalta. Me ollaan ammattilaisia, meillä ei ole yhtään ainutta semmoista wannabe-tekijää, vaan joka ikinen työntekijä meillä osaa asiansa enemmän kuin hyvin. Me koulutamme koko aika henkilökuntaa, jotta niistä tulisi vieläkin parempia. Me ollaan erittäin asiakasystävällisiä, me halutaan aina toimia asiakkaan parhaaksi. Mä oon aina sanonut sen saman asian, että näitä itse tekijöitä, niin meidän pitää osata kunnioittaa enemmän kuin mitään muuta. Ilman niitä niin ei meillä olisi myöskään tätä yritystä. He on niin kuin ihan ehdottomasti tämän meidän yrityksen ydin. Rautaisia ammattilaisia, ei parempia olisi. Yksistäni tätä hommaa ei missään tapauksessa pystyisi tekemään. Ja oma johtamistapani on semmoinen, että pitää osata arvostaa kaikkea. Monta kertaa kun heidänkin kanssa on jutellut, niin aina pyritään kysymään, että mitenkä menee ja onko kaikki hyviä ja ottaa vähän niin kuin enemmänkin heitä niin kuin ihmisinä huomioita kuin vaan työntekijöinä huomioon.